Moi kaikki, ja tänään on sellainen juttu, että mä teen mulle hevosille erilaisia nimejä. Tässä on jotain sellaisia lappuja niin verran, kun mulla on niitä hevosia. Niin joo, mä arvoin niille nimet. Tähän tulee muutakin. Tai tähän tulee ehkä paljon näitä, koska ne ehkä vaihtuu. Sitten mä joskus sanoin, että mä pidän ne. Sitten kun mä oon tyytyväinen, mä veikkaan näihin en ole ehkä tyytyväinen, mutta pidän ainakin niistä. Joo, mutta mä näytän kaikki mun hepat. Tähän väliin tulee pikainen pikainen vaan esittely mun hevosista. Okei, tässä on tällainen. Sitten tällainen. Löytyy vähän tällaista. Okei, tää on tässä sairaan ihanaa. Katsokaa, oi vitsit. Sitten on tällainen hieno, tai sairaan hieno mun mielestä. Sitten on tällainen. Ja vikoin ja isoin heppa. Tällainen. Tältä se näyttää. Niin noi kaikki mä nyt arvon niille jotkut nimet. Arvotaan eka tälle isolle. Niin, mä otan vaikka tänne. Joo, ja mun on sanoa, että tää on poika. Ja tämän nimeksi tuli Alexa. Ja mä en tiedä, onko Alexa joku tyttöjen tai poikien nimi. Mutta mä en pidä niitä niin. Joo. Eli tän ison hepan nimi on Alexa. Ainakin jonkun aikaa. Sitten tulee tällainen. Nyt avataan tällainen. Otan tää. Sen nimeksi nyt tuli Sini. Eli tän nimeksi tuli Sini. Okei, nyt on tää vuoro ja tällä ehkä olisi sopinut enemmän se Sini. Mä tuli 2 otan. Ja toi äskeinen oli tyttö, niin sen mä hyväksyin, koska tyttö on vähän niinku, Sini on vähän niinku tyttöjen nimi. Mutta tähän Risto, niin sitä menee hyväksy, koska toi on tyttö. Niin mä teen uudestaan ton saman hevosen. No niin, uusi yritys. Tää. Ei taas Ristoa. Mä otan tän Riston alkuun pois, niin sitten ei ainakaan tule enää Ristoa. 3. yritys. Ja tää. En tiedä, onko Hiiva tyttöjen tai poikien nimi, mutta se on vähän niinku molempien. Eli mä oon hyväksynyt sen. Nyt se Riston lappu voi tulla. Ja tää on poika. Niin, ja sitten on tää vuoro. Otan tän. Tähän nyt tuli pikku, ja toi sitten alkukirjaan on ihan D-näköinen, mutta nyt se on P. Se on oikeasti P, mutta älkää valittakaa sitten, se on pikku, ja sille sopii se. Enää 3 heppaa, ja nyt on enää 2 heppaa, kun mä otan tän. Niin, nyt on tää vuoro. Mutta tää. Niin, tällainen nimi. Tulee nyt tolle. Se sopii, koska se on poika. Ja nyt tulee tällainen. Vähän tän. Ja toi oli tyttö ja mä sain valko. No. Nyt enää tää ja mä en itekään tiedä mikä toi on. Mutta otetaan nyt se Risto. Mutta toi on oikeasti tyttö, mutta mun on ihan nyt mä hyväksyn sen vaikka, mutta me sitten tehdään yksi video sitten. Tai shorts. Tulee sitten sellainen, että vaihdetaan tän nimeä ja joo.